Moikka! Me ollaan tänään tässä City Centerissä ja mä ajattelin antaa ihmisille energiaa halaamalla heitä. Katsotaan ihmisten reaktioita ja piristystä päivään. Hei anteeksi! Hei anteeksi, saanko mä kysyä sulta yhden kysymyksen? Joo. Moikka, saanko mä kysyä sulta yhden kysymyksen? Mun missio on, että mä saisin edes yhtä ihmistä halata tänään, jota mä en tunne entuudestaan. Hei! Anteeksi, saanko kysyä tällaista asiaa sinulta? Saanko halata sua? No saa. Ihanaa, mahtavaa! Piristystä ja positiivisuutta sun päivään. Kiitos paljon. Kiitos, moikka! Yes! Saanko mä halata sua? Oi, ihanaa! Mitä sä oot? On joku malli? Mähän on malli, mutta mä teen tämmösiä piristysruiskeita. Mä kehitän tämmöstä uutta positiivista energiaa. Voi kiitos tosi paljon. Ihanaa päivää sulle. Kiitos. Ihanasti sanoa, että oot sä malli. Hei, sellainen kysymys, että saisinko mä halaa sua? Okei, mahtavaa. Kivaa päivää ja ihanaa päivää sulle. Kiitos. Ihanaa, mahtavaa. Ihanaa päivää sulle. Kiitos. Niin, sua juuri. Ihanaa. Positiivisuutta sun päivään. No niin, ihmiset lämpenee. Ihanaa. Anteeksi, saanko mä kysyä sulta yhden kysymyksen? Saanko mä halaa sua? Ihanaa. Piristystä sun päivääsi. Saanko mä halaa sua? Ihanaa päivää sulle. Hei anteeksi, sellainen kysymys. Saanko mä halaa sua? Ihanaa. Niin siinä Au Pair-ohjelmassa, joo. Eli joo, nyt mun tää halaustempaus on loppu ja se oli tosi kiva nähdä, miten ihmiset suhtautu tähän. Tuli sekä lämpimiä vastaanottoja ja sitten oli vähän semmosia, että ei. Ja sitten musta tuntui, että tosi moni pelkäs myös kameraa. Mut kaikin puolin musta tuntuu, että mä saan joillekin ihmisille hymyn huulille tänään ja piristystä päivään.